Meinaa näpit jäätyy tossa, kun ottaa paljalla kädellä kiinni tosta noin. Niin. Tää on alumiini. Kestävä materiaali, talvella kylmä. Tässä on onneksi näitä tällaisia, mistä otetaan kiinni. Tossa on selfie-kepistä tuo kuminen osa ja sitten tässä on tällainen vaahtomuovinen ikään kuin mikä on lämmin osa. Samalla nämä on sitten kumiset nämä, mistä kiinnitetään tää kiinni. Näitä on siis oikeastaan kahta materiaalia, mitä voi kutsua silleen niin kuin luotettavaksi materiaaliksi. Toinen on nämä kevyt metalliseokset, niin kuin alumiiniseos, ja sitten on hiilikuituset erikseen. Ja hiilikuidussa hyvä puoli on se, että se ei ole niin kylmän tuntunen tälleen kylmillä keleillä. Painoakin on ehkä vähän vähemmän sitten hiilikuidussa kuin alumiinissa. Älkää tehkö ainakaan sitä virhettä, että ostatte sen muovisen. Mä oon yhden muovisen hajottanut jo talvella. Muovi ei kestä.